Juu, vaikka. No niin, eli otetaan tuolla puhemaan niin pitkä tää mun puhe. Kiitos kaikille teille. Olette olleet tärkeä osa tätä serveriä. Jokainen teistä on tärkeä tälle servulle. Mä olen täällä leipäkultin puolesta. On ollut mahtava matka kanssanne. On ollut todella mahtava servu. Tätä servua ei olisi olemassa ilman Steppeä. Oli vaikea lopettaa tämä servu. Se alkoi itse asiassa vitsillä, mutta Teppe oli ensimmäinen jäsen, joka teki siitä oikeastaan yhden serverin voimakkaimmista tiimeistä. Tämä serverin myötä moni meistä on kasvanut ja tavannut uusia ihmisiä. On ollut todella paljon motivaatiota tässä viimeisinä päivinä. Mahtava matka kanssanne, hyvät ystävät. Tämä on suuri kunnia olla osana täällä mahtavassa serverissä. Mä en tiedä mitä mä sanon. Tämä on 22. Niin kun se on niin keskileveä, se ei kun mitä.